Okei, käydään sitten vähän tuota luuppivalikkoa täällä. Eli mulla on tässä nyt tällainen demobiisi, mikä on tullut tehtyä. Tai biitti. Ja leikitään, että mä nyt jostain syystä haluan tämän säilyttää, niin täällä ihan ylhäällä vasemmalla on tällainen paperin näköinen ikoni, ja kun siitä painaa, niin täällä on tällaisia kuin New Save Overwrite Export Audio Great as Applet Project ja Sound Library. Ja näitä, jos mennään tuolta alhaalta ylöspäin järjestyksessä, Sound Librarysta pystyy ostamaan lisää soundeja tähän laitteeseen. Tämä Essential meillä on jo asennettuna, EDM, siitä pitää maksaa, ja nämä tyhjät vaikuttaa siltä, että valmistajalla on aikomusta tehdä niitä lisää tulevaisuudessa. Mutta tällä hetkellä on saatavilla nämä kaksi, tämä mikä meillä on ja sitten tämä yksi, mikä pitää ostaa. Sitten seuraavana siellä on tämä Great as Ableton Project. Se on tehty sellaista yhtä tiettyä musasoftaa kuin Ableton Live varten. Sitä voidaan katsoa myöhemmin. Sitten on Export Audio, eli siitä kun sä oot tehnyt täältä jonkun biitin, mistä sä tykkäät, niin tuosta exportista sä pystyt sit tallentamaan, lähettää sen suoraan vaikka SoundCloudiin, jos sulla on sellainen tili, tai Save to Files, jolloin sä pystyt sitten tiedostona kopioimaan sitä eteenpäin. Ja näin poispäin, eli täältä sä saat sen biitin, vaikka voit siirtää vaikka tietokoneelle ja jatkaa siinä työstöä myöhemmin. Sitten täällä on Overwrite, joka tekee sen, että se tallentaa tämän meidän biitin, sen edellisen biitin päälle, mikä siellä on ollut, mistä ollaan lähdetty liikkeelle ja poistaa sen. Sitten on Save ja New Save tallentaa sen uutena biittinä tuonne listaan. New tekee sinne kokonaan uuden, pitää aloittaa tyhjästä, mutta lähdetään nyt tuosta Save. Eli mä nyt painan sitä, niin nyt se on tallennettu ja se löytyy, kun mennään, täällä on tällainen, täällä ylävalikossa tokana oikealla, painetaan siitä, niin täällä on tämä Loop List. Ja se, mikä me tallennettiin, niin se on nyt nimellä New Jazz 111. Ja tämä on ehkä tällainen, mikä mun mielestä tässä ohjelmassa ei ole niin hyvin tehty. Eli tämä on vähän kankea tämä näiden tallentaminen. Ensinnäkin se tallentaa sen aina sillä nimellä, mikä sulla oli aikaisemmin valittuna. Eli mulla ilmeisesti oli aikaisemmin valittuna tämä New Chest 11, josta mä lähdin tekemään sitä omaa, jonka takia se nyt tallensi sen tänne tällä nimellä New Chest 111. Ja se voi vaihtaa tuolla ylhäällä oikealla, on toi Edit, painetaan siitä ja sitten täällä tänne ilmestyy tällainen pieni nuoli, kun me painetaan siitä, niin me päästään laittamaan uusi nimi. Tämä voisi olla vähän helpompikin, mutta tälleen tämä nyt tässä toimitaan. Laitetaan sillä vaikka nimeksi demobiitti. Noin. Save. Ja done. Ja nyt se on siellä, tämä on se, minkä me äsken siellä oli. Ja nyt me pystytään hyppiä näistä vanhoista biiteistä. Ja takaisin tähän meidän demobiittiin. Niin se on nyt täällä listassa mukana. Hyvä. Ja tästä on se etu, että nyt kun meillä on se biitti tässä, niin jos me halutaankin sitten lähteä vähän kehittämään sitä eteenpäin, tehdä vähän pitempää siitä biisistä, ettei se ole vaan tätä samaa, niin voisi olla vaikka silleen, että okei, tää on kiva, mutta entä jos se jatkuisi siitä silleen, että sieltä lähtee toi saksofoni kokonaan pois. Sitä voitaisiin laittaa johonkin toiseen sävellajiin, vaikka tuohon C-hen. Ja sitten soittaa tuohon, että rumpali soittaisi vähän vähemmän, niin soittaa sinne uudestaan joku vaikka. Lähdettiin sitä äskeistä liikkeelle, mutta nyt ollaan muutettu tätä, että jos se vaikka voisi jatkua tällaiseen se biisi siitä äskeisestä. Nyt mennään taas tuonne ylös vasemmalle valikkoon ja painetaan uudestaan Save. Niin nyt kun me mennään tänne looppilistaan takaisin, niin me huomataan, että täällä on tämä demobiitti. Ja nyt se teki tänne tämän demobiitti ykkösen tuosta, mikä me tallennettiin äsken. Niin nyt me voidaan täällä soittaa sitä biisiä silleen, että vaikka se alkaa tällä, mikä me soitettiin äsken. Näin. Sitten hypätään seuraavaan. Vaikka takaisin.
Niin tavalla voi tehdä ihan niin kuin pitkiä biisirakenteita, kun tallentaa ne loopit tänne kaikki järjestykseen ja sit soittaa niitä täällä järjestyksessä, niin siitä voi tehdä tuollaisia vähän isompia rakenteita niihin kappaleisiin.